harjoittelu on aloitettu siten, että tuo vanne oli aivan vedenpinnan alapuolella ja Heikki nyt vaan uivat vaatteen läpi. Tämän jälkeen alettiin vaatetta kohottaa ylemmässä ja ylemmässä. Heikki näyttääkin teille, mihin tuo harjoittelu johtaa ja itse asiassa Heikki hyppää tämän vannehypyn kaikista korkeimmalta ja tämä on yksi Heikin arvoinen tyylikkäimmistä hypyistä. Ja siinä hypättiin 1 vanteen läpi, mutta seuraavaksi hypätään 4 vanteen läpi ja nämä nelosvannen hypyt aloittavat lauman johtaja Veera. Ja varsin sujuvasti siinä Veera hyppäsi kaikkien vanteiden läpi. Toki Veera joutuu vielä harjoittelemaan tämän tehtävän kanssa, että hyppää yhtä korkealta kuin Eevertti. Ja nyt kyllä kannattaa laittaa kamerat valmiiksi. Sillä kun Eevertti hyppää, niin näyttää vähän siltä kuin Eevertti lentäisi. Ole hyvä, Eevertti. Meidän